Mapsi! Vierastappio 3-1 Oopu IFK:lle. Oopu hallitti eka puoliskoa, Masku tekee maali, Masku hallittee toista puoliskoa ja Oopu tekee maalit. Menikö näin? Joo, suurin piirtein. Me ei oikein eka puolella pystytty pitämään palloa, että meni puolustustaisteluksi. Selviydyttiin siitä. Tokalla puolella päästiin hyvin mukaan. Oltiin mun mielestä hiukan niskan päällä, mutta sitten Oopu pääsi tekemään se 2-1 maali ja se oli oikeastaan siinä katkes selkäranka siihen maaliin. Joo, ja kosmetiikkaa se 3-1. Se oli jo kosmetiikka. Joo, harmi näin, kun peli näytti toisella puoliskolta hyvältä. Joo, yllättävänkin hyvin päästiin mukaan siihen sen huono ekajakson jälkeen. Mutta unohdetaan. Joo, unohdetaan. Ja mennään tulevaa. Eli näinkin lähellä huomenna Närpiö tänne. Pakki jutteli, Närpiö tuo tomaatteja, mutta Kyne tuo varmaan kovan taistelutahdon tänne. Joo, eikö Närpiö ole varmaan kuntopuntari ykkönen tällä hetkellä? Muista niillä on neljä voittoa ainakin putkeen nyt takaa. Mut mun mielestä ei kyllä kotoa pitää voittaa. Ainut tavoite on 3 pistettä huomioon. No se on totta. Pelaajatilanne. Tervehtymisiä. No, KP Koivunen oli jo viime pelissä mukaan ja pitäisi olla huomenna myös mukana. Mutta Pitkänen on pelikiellos. Kuisma todennäköisesti ei pelaa, nilkkavamma. Et ei tulopuolella oikeastaan ole ketään uusia. Selvä, mutta huomenna nää nähtäväksi. Joo. Selvä, kiitoksia. Kiitos. Mapsi!